Joo. No, rukoillaan tässä nyt ensin ennen kuin aletaan tätä asiaa tutkimaan. Tervetuloa Raamatun tutkistelupiiriin. Nyt käsitellään, mitä Raamattu todella opettaa kirjasivulta 215 ja varsinkin sivulla 216 olevaa kuvaa. 7 aikaa. Ennen kuin lähtee sitä tarkastelemaan ja tutkimaan, niin yksi asia on hyvä, mikä kaikista ensimmäisenä tässä ajattelin tuoda esiin. Mikä on ensimmäinen tärkeä pointti, joka täytyy ymmärtää, kun ruvetaan tarkastelemaan tätä Danielin 7 aikaa, on niin, että jos luet Raamatun läpi, niin et löydä sieltä yhtään ainoa vuosilukua. Et yhtään, yhden yhtäkään et löydä sieltä vuosilukua. Sopii yrittää. Siksi tämä vuosi 1914 on hyvin ongelmallinen, koska se liittyy tähän, että se olisikin niin helppo, jos olisi Raamattu sanottu suoraan. Mutta kun sitä ei ole sanottu, kuten ei ole vuotta 607 ennen ajalaskua alkuakaan sanottu suoraan Raamatussa. Se olisi niin helppo uskoa, kun se olisi siellä suoraan. Mutta sen sijaan se on sanottu tässä kirjassa. Voidaanko me uskoa tähän kirjaan? Se täytyy kyseenalaistaa. Vuosi 607 ennen ajalaskun alkua on tärkeä, koska vain siitä me päästään vuoteen 1914. Tämän 7 ajan, eli 2520 vuoden avulla. No niin, miten me päästään näihin vuosilukuihin kiinni, jos Raamatussa ei kerran mainita ensimmäistäkään vuosilukua. Raamatun ymmärtämisen oppaan artikkelissa ajanlasku mainitaan 2 kiintopistettä, joiden avulla voidaan muodostaa tämä yhtenäinen tapahtumaketju, mistä Raamattu puhuu. No siis nämä on niin tärkeitä nämä 2 kiintopistettä, että ilman niitä ei onnistuisi määrittelemään esimerkiksi, mikä oli Jerusalemin tuhovuosi tai milloin Jeesus syntyi tai muuta. Ei pystyisi, se olisi mahdotonta. Ja nämä 2 kiintopistettä on semmoisia, että siitä kaikki on yhtä mieltä. Niin historioitsijat, Raamatun tutkijat, kaikki, Jehovan todistajat, kaikki. Ne on niin kerta kaikkiaan todistettu, että ne on oikea. Okei, tämä kaikki siis perustuu nyt 2 kiintopisteeseen. Vuosi 29 yleistä ajanlaskua ja vuosi 539 ennen ajanlaskun alkua. Siinä on nämä 2 kiintopistettä. Ja nyt jos huomataan, tämä vuosi 607 EAA on lähempänä sitä toista kiintopistettä, eli 539 EAA. Eli sitä me käytetään. Sen perusteella pystytään niin kuin laskemaan, milloin Jerusalem tuhottiin. Näiden 2 kiintopisteen avulla pystytään myöskin niiden perusteella laskemaan kaikki muut tapahtumat, Raamatus, ja ajoittamaan niiden tapahtumat. Niin tärkeitä ne on. Se on hyvä muistaa, että kaikki perustuu näille kiintopisteille. Kun tätä 7 aikaa ruvetaan laskemaan, jos lasketaan yhteen 607 plus 1914, saadaan mitä? Vuonna tai ennen vuotta 1900 tai sen jälkeenkin pitkälti, Russell ja muut ennen Russellia laski tämän 7 aikaa vuodesta 606 ennen ajalaskun alkua. Ja he päätyi vuoteen 1914. Juuri tämän saman 2520 vuotta. Miten he päätyi 606 vuodesta 1914 vuoteen, kun nykyään saadaan 607 vuodesta 1914? Jos lasket yhteen 607 plus 1914, paljonko tulee? Miksi siitä ei tule 2520 vuotta? Koska kun lasketaan ennen ajanlaskun alkua, ennen kuin tullaan vuoteen 0, niin on -1. Ja kun se kuluu loppuun, ei tulekaan vuotta 0, vaan tulee +1 suoraan. Eli -1:stä mennään 1:een. Eli käytännössä sellaista vuotta kuin 0 vuosi ei ole olemassakaan. Ja tätä Russell ja monet siihen aikaan ei tajunnut.
Sen takia, kun lasketaan 607 plus 1914, siitä on vähennettävä yksi vuosi. Kolmas osio käsittelee Danielin kirjan 4. lukua. Tässä, mitä Raamattu opettaa -kirjassa, mainitaan tästä Danielin 4. luvussa kirjoitusta tarinasta Nebukadnessarista, että uni, jonka hän näki, siinä kuvattiin suunnattoman suuri puu, eikä sen kanto päässyt versomaan, koska se kahlittiin rauta- ja kuparivanteilla. Ja enkeli julisti, kulukoon siltä 7 aikaa. Ja sitten seuraava kappale. Puut edustavat Raamatussa toisinaan hallitusvaltaa. Vertauskuvallisen puun kaataminen kuvaa siis sitä, miten Jumalan hallitusvalta päättyisi sellaisena kuin Jerusalemin kuninkaat sitä edustivat. Näky osoitti kuitenkin, että Jerusalemin tallaaminen olisi väliaikaista, sillä se kestäisi 7 aikaa. Kuinka pitkä ajanjakso on kyseessä? Nyt kun lähdetään tutkiin tätä Danielin 4. lukua ja 5. lukua, jossa myöskin kerrotaan tästä, mitä Nebukadnessarille tapahtui, niin on hyvä huomata se, mitä Raamatussa ei mainita. Kun tässä kirjassa sanotaan, että tämän vertauskuvallisen puun, eli nyt puhutaan tästä puusta, josta puhutaan Danielin 4. luvussa. Tämän vertauskuvallisen puun kaataminen kuvaa sitä, miten Jumalan hallitusvalta päättyisi sellaisena kuin Jerusalemin kuninkaat sitä edustivat. Nyt on hyvä pysähtyä tähän ja kysyä, puhutaanko tässä Danielin kirjassa tällaisesta asiasta, mitä tämä kirja mainitsee. Puhutaanko siinä siitä, että tämä puu vertauskuvaa näitä kuninkaita, jotka edusti Jumalaa? Kuvaako se sitä? Onko sen merkitys se? Voiko tästä Danielin 4. luvusta päätellä se? Voiko siitä 4. luvusta päätellä sen, että silloin kun Sitkia, joka oli viimeinen kuningas Juudassa, otettiin pois vallasta ja Jerusalem tuhottiin, voidaanko tästä päätellä se, että silloin pakanainajat alkoi, kun tämä puu kaadettiin? Niinhän tässä kappaleessa sanotaan, sivulla 217. Kaksi asiaa pitäisi selvitä tästä Danielin luvusta 4, niin kuin tässä kappaleessa sanotaan. Vertauskuvallinen puu pitäisi, se kaataminen pitäisi kuvata sitä, miten Jumalan hallitusvalta päättyisi sellaisena, kun nämä Juudan kuninkaat sitä edusti. Ja toisaalta vielä, että se näky osoittaisi, että Jerusalemin tallaaminen, että se liittyy jotenkin Jerusalemin tallaamiseen, että se olisi väliaikaista. Danielin kirjan 4. luvussa se asia kerrotaan 3 kertaan. Ensin Nebukadnessar itse selittää tai kertoo, mitä hän näki siinä unessa. Sitten seuraavaksi Daniel selittää sen unen. Ja sitten vielä 3. tapahtuu vuoden päästä se, kun Nebukadnessar ylpeili ja se uni täyttyi hänessä. Enkeli vielä selitti siinä, että mitä tulee käymään. Mutta jakeessa, 4. luvun jakeesta 20 kerrotaan tästä puusta. Puu, jonka näit, joka kasvoi suureksi ja vahvistui, ja jonka korkeus ulottui lopulta taivaisiin, ja joka näkyi koko maahan, ja jonka lehvistö oli kaunis, ja jonka hedelmä oli runsas, ja jossa oli ravintoa kaikille, jonka alla kedon eläimet asustivat, ja jonka oksilla taivaiden linnut oleskelivat. Se olet sinä, oi kuningas, siis Nebukadnessar, sillä sinä olet kasvanut suureksi ja vahvistunut, ja suuruutesi on lisääntynyt ja ulottunut taivaisiin ja hallitusvaltasi maan ääreen. Daniel tässä selittää Nebukadnessarille tämän unen, että sinä olet se suuri puu, oi kuningas. Danielis ei missään puhuta, että tämä puu kuvaisi Juudan kuninkaita tai Jumalan hallitusvaltaa, jota ne kuninkaat edusti, ei missään. Sitten tämä toinen asia, että tämä näky osoittaisi liittyvän, tai tämä uni, että Jerusalemin tallaaminen olisi väliaikaista, että se liittyisi Jerusalemin tallaamiseen. Kun tämä luetaan koko luku, niin ei missään puhuta Jerusalemista, ei Jerusalemin tallaamisesta, ei minkäänlaista vinkkiä, vaan puhutaan Babylonin kuninkaasta, Nebukadnessarista. Niin kuin jakeessa 28, 4. lukua. Tämä kaikki kohtasi kuningas Nebukadnessaria. On niin kuin yhteenveto siitä, mitä tämä uni tarkoitti. Eli tässä kappaleessa, kirjan kappaleessa 2,
sivulla 217, luodaan nyt merkitys jollekin sellaiselle, jota ei löydy tästä kirjasta. Se täytyy jokaisen lukea itse ja todeta tämä asia, että sieltä ei löydy mitään sellaista, mitä tämä kappale lupaa. Jokunen ajatus vie tästä Danielin kirjasta, että kokonaisuutena kun tarkastellaan sitä Danielin kirjaa, niin siellä ei millään profetialla ole niin sanottua suurempaa täyttymystä tai kaksoistäyttymystä. Koko tämä termi suurempi täyttymys tai kaksoistäyttymys, toinen täyttymys jollakin profetialle, niin mä en oikein tiedä, onko se edes kauhean raamatullinen, kun ei tule mieleen mitään muuta oikein selkeää esimerkkiä, että jollain raamatun profetialla olisi niin kuin yhden täyttymyksen lisäksi toinen täyttymys. Mutta saa tietysti sanoa, jos tulee mieleen. Mut joka tapauksessa niin Danielin kirjas itsessään ei niin kuin ole löydettävissä minkäänlaista toista täyttymystä tolle Nebukadnessarin unelle. Tämä on hirveän monimutkainen opetus kaiken kaikkiaan. Sen takia mä ajattelin, että tätä on hyvä pilkkoa palasiksi, koska vaan sillä tavalla se pystyy ymmärtämään kaikki ne osaset, mitä kaikkea tähän liittyy. Ensinnäkin tässä oli sitten mainittu kolme eri irrallista raamatun jaetta. Ensimmäinen on tämä Luukkaan 21.24, kun mainitaan tästä, että Jeesus sanoi Luukkaan 21.24, että Jerusalem tulee olemaan kansakuntien tallattavana, kunnes kansakuntien määräajat täyttyvät. Niin nyt tämä opetus siis tarkoittaisi sitä, että ne olisi alkanut 607, ne kansakuntien määräajat, eli pakanainajat, ja ne olisi päättynyt 1914. Niin tämä on sikäli niin kuin ongelmallinen kohta, koska se Luukkaan jae, mikä on ainoa jae raamatus, missä puhutaan kansojen määräajoista, ja lukee sen tekstiyhteyden, niin siinä ei millään tavalla viitata mihinkään Jerusalemin tuhoon, siis menneisyydessä, tai sitten tähän Danielin 4. lukuun, josta tämä on laskettu, tämä 7 aikaa. Ja järjestöhän opettaa, että tämä 7 aikaa on yhtä kuin ne pakanainajat, eli kansojen määräajat, mitkä olisi mainittu siellä Luukkaan 21.24. Mutta kun sitä asiaa tutkii kreikan kieltä, mitä verbimuotoa siinä käytetään, niin Jeesus puhuu siinä selvästi vaan tulevasta tapahtumasta. Ja hän viittasi silloin vuonna 70 yleistä ajanlaskua tapahtuneeseen Jerusalemin tuhoon, kun Jeesus vuonna 33 puhuu tämän Luukkaan 21.24 kohdan, niin hän viittasi siinä 70 vuoteen, jolloin Jerusalem tultaisi jälleen kerran tuhoamaan. Ja se verbimuoto on sellainen, että kun siinä käytetään futuriverbiä, niin sillä ei voi viitata mihinkään menneisyydessä tai edes jo käynnissä olevaan, vaan se viittaa kokonaan tulevaan ajankohtaan. Eli se verbimuoto sulkee pois tämän tulkinnan kokonaan täysin, että se Jeesus olisi viitannut johonkin jo alkaneeseen pakanain aikoihin tai kansojen määräaikoihin. Jos Jeesus olisi taas halunnut siihen viitata, niin hän olisi käyttänyt täysin muuta verbiä. On olemassa sellainen kreikan verbimuoto, joka mahdollistaa tämän laajennuksen. Eli se olisi ollut jo käynnissä olevaa, alkanutta ja käynnissä olevaa ja sitten niin kuin tulevaisuuteen jatkuvaa. Mutta tämä verbimuoto, mitä Jeesus käytti, niin se ei mahdollista sitä millään tavalla. Tässä mitä Raamattu opettaa kirjassa sivulla 216 liitteessä, mitä ollaan käsitelty, niin tässä kuvassa on vielä yksi yksityiskohta, minkä halusin ottaa esiin. On ensinnäkin tämä, että tämä väärin lainattu jae, Luukas 21.24, joka on tuohon lainattu, Jerusalem tulee olemaan kansakuntien tallattavana, se ei liity millään tavalla siihen. Ja sitten toisaalta tämä tulee hän, jolla on laillinen oikeus. Se on lainattu Hesekielin 21.27, mihin viitataan myös tässä kohtaa. Niin se olisi vuoteen 1914, niin sekään ei myöskään pidä paikkansa. Koska esimerkiksi tässä Uudessa Raamatussa on tämä Hesekielin sisällys tai tiivistelmä, niin
Luku 21 kertoo siitä, että Hesekia sai tämän näyn silloin, kun hän oli Babylonissa. Niin hän profetoi Jerusalemia vastaan ja se tuho tapahtui silloin, kun Jerusalem tuhottiin. Joko 607 tai 587 ennen ajalaskua alkoi, mutta joka tapauksessa tämä luku 21, jossa siihen viitataan, niin siinä oli tuomio Israelille ja myöskin tämä, että tulisi sitten tämän Sitkian jälkeen oleva kuningas, jolla olisi laillinen oikeus. Sillä viitattiin Jeesukseen, mutta se, mitä tämä kirja tekee tässä kuvassa, niin se vääristää tämän Hesekielin sanovan, koska tämä oli juutalaisille tämä Messias-toivo. Ja silloin puhuttiin Jeesuksen ensimmäisestä tulemisesta. Eli kun Jeesus vasta tuli vuonna 29, aloitti palvelunsa yleistä ajanlaskua, niin tämä oli juutalaisia koskeva ennustus. Tämä ei missään nimessä tarkoittanut Hesekielle, että vuonna 1914 Jeesus tuli. Ja Raamatun ymmärtämisen oppaasta artikkelissa Hesekielin kirja, niin sivulla, tämä on ensimmäinen osa sivulla 766, sanotaan, että näin Hesekiel Danielin tavoin kohdisti juutalaisten huomion Messias-toivoon. Hesekiel 21.27 kohdisti juutalaisten huomion Messias-toivoon. Eli tässä paljastetaan se, että Hesekielin kirjaa ei ollut kirjoitettu meille, niin kuin ne profetiat ei koske meitä nykyään eläviä, vaan ne koski silloin Jeesuksen aikana olevia juutalaisia. Ja samalla tavalla Danielikin profetoi Messiasta silloin, kun hän ilmaantui ensimmäisen kerran. Että tässä niin kuin menee puurot ja vellit sekaisin nyt orjaluokalla, kun se väittää, että tämä Hesekielin kirja täyttyisi 1914, vaikka se omassa kirjallisuudessaan myöntää, että ei se ole niin. Kun nyt luetaan Raamattua, niin sen lisäksi, että me uskotaan, mitä siellä Raamatussa sanotaan, niin meidän pitäisi myös lisäksi huomata ja uskoa se, mitä siellä ei sanota. No siis kahdella tavalla lähestyä nyt Raamattua, että uskoa, mitä siellä sanotaan, ja myös huomata, mitä siellä ei sanota. Just sen takia, että me ei pystytä millään kaksoistäyttymyksillä, suuremmilla täyttymyksillä niin kuin vetää harhaa. Vielä tästä ajan laskusta, mikä on joskus vaikea ymmärtää näitä, hahmottaa näitä aikajanoja. Tässä on yksinkertaistettu esitys. Oletetaan, että Pekka-niminen mies on elänyt siinä taitteessa, kun on ennen ajanlaskua alkua ja yleistä ajanlaskua. Se hänestä tiedetään, että hän on syntynyt 16 ennen ajanlaskun alkua ja hän kuoli hyvässä 57 vuoden iässä. Niin kuinka lasketaan tämä, että koska Pekka kuoli, mikä oli tämä ajankohta, niin nythän se ennen muinoin laskettiin tällä, että 57 miinus 16 tulee 41. Eli siinä olisi nyt sitten tämä, saataisiin tähän tämä 41 vuosi. Mutta kun ei nyt kuitenkaan tajuttu ottaa huomioon tätä nollavuotta, sattui tämmöinen pieni moka, niin mites me nyt sitten tehdään, kun tämä Pekan syntymävuosi oli tämä 16 ennen ajanlaskun alkua, ja Pekka kuoli vuonna 41, 57 vuoden iässä, niin kun tästä nyt yksi vuosi, eli nollavuosi jää pois, se tarkoittaa sitä, että jompaan kumpaan päähän pitäisi nyt laittaa yksi vuosi lisää. Kumpaa me siihen laitettaisiko tonne vai tonne? Mitä tehdään? Muutetaanko Pekan syntymävuotta vai kuolivuotta? Mitäs sanoisit? Jos kerran tiedettiin tarkkaan tämä syntymävuosi 16, jonka perusteella laskettiin tämä vuosi ensin väärin, niin eikö se silloin pitäisi lisätä tänne? Koska näiden speksien avulla me se laskettiin, tiedettiin hänen ikänsä ja syntymävuotensa, niin päästiin tänne. Eikö se silloin pitäisi myös korjata täältä? Mutta sitten kun tullaan tähän Danielin 7 aikaan, missä on ihan sama tilanne, että ennen kuin tätä vuotta 14 tiedettiin, me tiedettiin vaan
Russellin aikana 606, koska Jerusalem tuhottiin vuonna 606. Tiedettiin toisaalta sitten tämä pituus, joka tässä vastasi tätä Pekan ikää, 57, niin tämä olisi nyt sitten 7 aikaa. Tiedettiin tämä ja me tiedettiin tämä pituus ja tätä ei tiedetty, se oli vielä silloin. Silloin se laskettiin justiin tällä samalla tavalla, että 2520 miinus 606 tuli 1914. Silloin Russellin aikana se laskettiin niin. Mutta sitten kun havaittiin, että ai niin, se nolla vuosi, sitä ei olekaan, niin nyt tuli sitten tilanne, että kumpaa me niinku ruvetaan muuttamaan, että muutetaanko me tämä lähtöasetus, mistä lähdettiinkin, vai tämä lopputulos? No, pidetään lopputulos, mutta muutetaan nyt sitten tämä lähtöasetus. Tässä mennään niinku ihan persedellä puu. Sitten yksi syy siihen, minkä takia 7 ajalla ei voi olla suurempaa täyttymystä, liittyy siihen, että tässä ensimmäisessä täyttymyksessä Nebukadnessarin tämä hulluus ei ole kirjaimellisesti vuosia, niin kuin se tulkitaan. Että hän ei ollut 7 vuotta, josta on sitten tehty tämä, että 7 vuotta niin kuin profeetallisesti on se 7 aikaa, eli 2520 vuotta. Niin kuin tämä ensimmäinenkään täyttymys ei ole kirjaimellisesti vuosia, niin sen takia se ei myöskään voi olla sitten se, voisi olla tämä toinen täyttymys, jos sellainen olisi, mutta kun ei sitä ole, niin tämä niin kuin kosauttaa sen ihan ehdottomasti. Sana, joka siinä Danielin 4. luvussa käännetään ajaksi, kun puhutaan siitä 7 ajasta, kun Nebukadnessar oli hulluna, niin se on sellainen sana kuin iddan, joka tarkoittaa aikaa tai ajan jaksoa, että ei vuotta. Ja toinen todistus sille on tämä, että kun piirretään tämä Nebukadnessarin hallitusaika, eli hän hallitsi 43 vuotta, niin tässä hänen hallitus, mitä hänestä tiedetään, niin hallitusaikansa alkupuolella olisi voinut olla ehkä semmoinen väli jossain, mutta loppupuolella ei ole. Ei ole semmoista 7 vuoden pituista aukkoa, missä Nebukadnessar olisi ehtinyt olla hulluna sen 7 vuotta. Ja minkä takia tämä on niin kuin ensisijaisesti tärkeä huomata, että se painottuu tänne hallintokauden loppupuolelle, johtuu yksinkertaisesti siitä, että hän ei ollut vielä ehtinyt rakentaa silloin alkuaikoina sitä Babylonian imperiumia, josta hän siinä ylpeili ja kun hän sitten tuli hulluksi. Että hänellä oli mittavat rakennushankkeet ja sotaretket ja hänen piti vallottaa ja tehdä Babylonista supervalta, niin hän ei olisi ehtinyt sitä vielä tässä vaiheessa. Se ajoittuu sinne loppupuolelle, hänen hallituskauttaan tämä ylpeily. Ja vuosi siitä, niin hän tuli hulluksi. Niin tämmöiset asiat lukittee sen, että tämä tulkinta myöskin tästä Nebukadnessarin hulluutenaolon pituudesta, niin ei voi olla kirjaimellisesti 7 vuotta. Ja sitä kautta suurempi täyttymys ei ole mahdollinen myöskään. Sitten vielä siihen nollavuosivirheeseen, kun se huomattiin ja nollavuosi lähtee pois, niin jommasta kummasta päästä aikajanaa pitää pidentää vuodella. Ja nyt järjestö päätti pidentää alkulähtökohtaa vuodella. No kuinka he selittää tämän pidennyksen? Tässä ilmestyksen suuremmoinen huipentumakirjassa viitataan siihen. Luvus 18 sivulla 105 on tämmöinen tekstiruutu. Vuosi 1914 nähtiin ennalta. Sitten alaviitteessä, onneksi nuo raamatun tutkijat eivät olleet tajunneet, että ennen Kristusta ja jälkeen Kristuksen välillä ei ole 0 vuotta. Kun tutkimukset tekivät myöhemmin tarpeelliseksi oikaista vuosi 606 EKR vuodeksi 607 EAA, tuo 0 vuosi poistettiin samalla, joten vuotta 1914 JKR koskeva ennustus piti yhä paikkansa. Katso Jehovan todistajien vuonna 1943 suomennettu 1945 julkaisema kirja Totuus on tekevä teidät vapaiksi, sivu 243-244, kenellä on tuommoista vanhaa kirjaa. Mutta siis mitä tässä niin kuin tehtiin? Annettiin ymmärtää, että kun tämä nollavuosi poistettiin, niin nyt samaan aikaan oltaisiin tehty tarkistuksia ja uusi niin kuin jotakin
Siis mä itse luulin, että tässä tarkoitetaan, että kun sanottiin, että kun tutkimukset tekivät myöhemmin tarpeelliseksi oikaista vuosi 606 vuodeksi 607 ennen ajalaskualkua, niin mulla oli se käsitys, että tässä viitataan johonkin niinku tutkimuksiin, johonkin niinku tieteellisiin ja niinku historiallisiin, että on niinku tarkentunut tämä tieto, mutta ei, tästä ei ole kysymys. Se, että puhutaan vuodesta 606 ja 607 ennen ajalaskun alkua, sillä ei ole mitään tekemistä historian kanssa. Tämä on ihan Jehovan todistajien oma keksimä tämä koko vuosi 606-607. Tai oikeammin Russell sai sen Barbourilta, mutta että se ei niin kuin perustu mihinkään historialliseen tietoon. Tai vielä tarkemmin se perustuu oikeammin väärään Raamatun tulkintaa. Mutta joka tapauksessa tämä vuoden venytys piti jollain tavalla tehdä sen toiseen päähän. Ja kuinka järjestö nyt sitten teki tämän? Niin tätä mä oon miettinyt pitkään ja kunnes mun oli pakko ihan piirtää se. Mä katsoin tuon vanhan kirjan, mihin siinä viitattiin. Siinä oli mainittu tällä tavalla, mä oon suomentanut sen englanninkielisestä, että mainittiin, että koska Nebukadnessar tuhosi Jerusalemin kesällä, siis kesällä 606 ennen ajalaskun alkua. Tuo vuosi alkoi lokakuussa 607. Miten tämä vuoden alkaminen nyt liittyy tähän millään tavalla? Jos hän tuhosi sen Jerusalemin 606 kesällä, niin silloinhan ne pakanan ajat piti alkaa. Eikä sitä nyt yhtäkkiä lasketa mistään, että koska juutalainen vuosi alkoi tai babylonialainen vuosi tai mikä tahansa vuosi. Eihän se nyt siihen liity millään tavalla, mutta sillain se niin kuin venytys saadaan aikaiseksi. Ja sitten kun mä laitoin sen ihan tällai aikajanalle, tuossa on Jerusalemin tuho, viides kuukausi Abkuu, juutalaisen kalenterin mukaan on heinä-elokuussa, ja kun siitä lasketaan taaksepäin tänne vuoteen 607 syys-lokakuuhun, niin siinä kohtaa saadaan tämä vuoden, noin vuoden venytys, mikä tarvittiin siihen, kun nollavuosi poistettiin. Tämä ajalaskuhomma on niin hankala, se menee niin hankalaksi tässä järjestön tulkinnasta, että järjestö joutuu oikeammin sanottuna ongelmiin siinä, että ajan myötä on tämä ajalasku tarkentunut. Puhe oli nollavuosi ongelmasta, joka ratkaistiin venyttämällä sitä aloitusajankohtaa yhdellä vuodella, ja siitä järjestö mainitseekin. Mutta sitten on eräs asia, mistä järjestö ei mainitse sanallakaan. Nimittäin silloin Russellin ja Barbourin ajoista 1800-luvulta tähän päivään, taikka oikeammin siihen 1940-luvulle, niin käytettiin kiintopisteenä, siis huom, kiintopisteenä, vuotta 536 ennen ajalasku alkua. Kun nykyäänhän tiedetään, että tämä kiintopiste on 539 ennen ajalasku alkua. Eli siinä oli 3 vuoden heitto. Enää ei puhuta vuoden heitosta, vaan nyt puhutaan 3 vuoden heitosta. Ja tästä järjestö on hyvin hiljaa ymmärrettävistä syistä, koska se vaikuttaa taas siihen Jerusalemin tuhon ajankohtaan. Mutta kuinka he sitten ratkaisee tämän? Ensinnäkin tästä niin kuin kannattaa varmistua itse ja tutkia, että se todella on ollut näin, että Russell laski sen ja Barbour ja muut pojat laski sen, että 536 EAA siitä kiintopisteestä 70 vuotta taaksepäin olisi ollut Jerusalemin tuho. Niin he laski sen 536 plus 70 päästään vuoteen 606. Ja sen takia järjestö on ollut sen 606-607 vuoden kannalla, koska sieltä ajoista asti on laskettu se niin. Tämä on niin kuin faktatieto, ja tämän pystyy tarkastamaan. No sitten, kuinka he tekee sen? Kuinka järjestö niin kuin saa nyt tämän toimimaan, tämän yhtälön, kun siinä on 3 vuoden heitto tässä kiintopisteessä, joka seuraavaksi pitäisi saada pelittää. Muutenhan se profetia ei toimi. Mä oon tähän tehnyt pienet laskelmat siitä, että pääkohti on niin kuin tämä, että järjestö alkaa halkomaan sitä kuukausiksi, eli puhutaan Tisrikuusta ja Nisankuusta ja niin poispäin. Nyt fakta on se, että Babylon vallotettiin Tisrikuussa, eli se on syys-lokakuu juutalaisen kalenterin mukaan, Raamatun ymmärtämisen oppaasta löytyy kalenteriartikkelista, niin Tisrikuussa Babylon vallotettiin lokakuussa.
Ja sitten järjestö sen ajattelee niin, että siinä spekuloidaan Kyyroksen ja Dareioksen hallitus, että oliko he rinnakkain vai peräjälkeen. Sillä ei ole mitään merkitystä loppupeleissä, koska tämä on se kiintopiste. Ja siitä kun he palasivat Juudaan, järjestö tulkitsee, että sitä meni 2 vuotta. Tätä Russellkaan ei tulkinut näin, vaan tämä on sen jälkeen tehty tämä 2 vuoden tulkinta, kun tuli selväksi tämä, että tämä kiintopiste muuttui 3 vuodella. No nyt tässä huomataan tämä, että kun kiintopiste muuttuu 3 vuodella taaksepäin, niin ensin 0 vuoden korjauksesta päästään 1 vuosi tonne päin, ja sitten tämä 2 vuoden venytys, joka tarvitaan vielä siihen, että saadaan tämä kokonaisuus pelittää, niin saadaan tästä Babylonian valloituksesta vuoteen 537 tisrikuuhun. Eli tämä on hyvin monimutkainen juttu. Tämä 3 vuoden kompensaatio nyt sitten. Tässä oli tämä vanha ennustus Russellin ajoilta 606 ja 536. Kiintopiste on tässä merkattu vahvalla. Ja sitten tämä on tämä 70 vuotta on tämä aikajana. Niin nyt sitten 0 vuosi oli se pakki ja 1 vuosi takaisinpäin. Saatiin 0 vuosi korjattua. Ja tultiin tähän nykyajan tulkintaan. Mutta koska se oli se kiintopistevuosi 3 vuotta, niin tässä jo 1 vuosi mentiin taaksepäin. Nimittäin kun pitäisi päästä täältä 536:sta 1, 2, 3 vuotta taaksepäin, niin se kiintopiste on silloin 539, mikä on nykyajan ymmärrys. Niin tässä kun tämä meni ensin taaksepäin 1 vuoden, niin jäi vielä 2 vuotta roikkumaan, että mitäs niille tehdään. Kun tämä alkuperäinen ennustushan, Russelli laski sen siitä kiintopisteestä, eli Babylonin tuho oli tuossa. Ja siitä 70 vuotta taaksepäin päästiin Jerusalemin tuhoon. Mutta nyt se ei enää onnistukaan sitten tällä laskukaavalla, kun tapahtunut tämä muutos. Babylonin tuho, kun tapahtui tässä, niin siitä 70 vuotta mentäisi 609. Mutta kun ei voida mennä sinne, kun se pitää olla 607 se Jerusalemin tuho, että se toimii se 7 aikaa. Niin nyt on sitten tällä kertaa se 2 vuotta lisättävä tänne päin, 537. Eli tällä tavalla järjestö on nyt saanut sen sopimaan. Se kuitenkin on se 70 vuotta ja kiintopiste on tuolla, Jerusalemin tuho on tuolla ja toi oli samalla Babylonin tuho. Ja sitten 2 vuoden päästä siitä, kun Babyloni tuhottiin, niin juutalaiset palas kotimaahan. Mutta nyt tässä on uusi ongelma. Tämä alkuperäinen 70 vuotta, Russell tajusi sen ihan oikein, että se koskee Babylonia, koska se 70 vuotta Babylonille päättyi siihen, että se tuhoutui se maailmanvalta. Mutta nyt tämä 70 vuotta Babylonille ei enää koskekaan sitä, että se tuhoutui 539, vaan nyt tässä 70 vuotta tarkoittaakin eri asiaa, pakostakin, koska se menee 2 vuotta yli. Eli mitä tässä tarkoitetaan tällä 70 vuodella? Tämä 70 vuotta on nyt sitten se niin ratkaiseva tekijä tässä asiassa ja se, miten se tulkitaan. Koska se määrittelee sen kiintopisteestä, päästäänkö vuoteen 607 Jerusalemin tuhoksi, josta alkaa 7 aikaa tämä suurempi täyttymys 2520 vuotta ja tullaan vuoteen 1914. Mutta tämä 70 vuotta nyt ratkaisee tämän asian, että toimiiko tämä 607 vai eikö se toimi. Ja nimenomaan se, että kuinka se tulkitaan. Raamattu ei puhu monesta asiasta, että 70 vuotta sille ja sille, vaan mitä se puhuu? Puhuuko se, että 70 vuotta on Babylonille vai 70 vuotta Juudalle ja Jerusalemille? Tämä 70 vuotta, sillä voidaan tarkoittaa 4 eri asiaa. Ensinnäkin se voi tarkoittaa tätä Jeremian profetiaa Babylonille 70 vuotta. Toiseksi se voi tarkoittaa juutalaisten pakkosiirtolaisuuden aikaa 70 vuotta. Kolmanneksi Jerusalemin ja Juudan autiona olon ajan 70 vuotta. Ja neljänneksi Jerusalemin ja sen temppelin tuhoa, että se olisi ollut 70 vuotta tuhoutuneena. Ja nyt tämä on selvitettävä Raamatun avulla, että mitä tällä 70 vuodella oikein tarkoitetaan. Ja tässä pyöritetään samoja Raamatun kohtia jatkuvasti kirjallisuudessa. Ne on kannattaa opetella ehkä ulkoa. Siinä on ensinnäkin tämä Jeremian 25, jakeet 11 ja 12, 9 ja 10. Sitten on Danielin 9. luvun jakeet 1 ja 2.
ja toisen aikakirjan 36, jakeet 20 ja 21. Ne kannattaa opetella ja painaa mieleen, koska niitä tässä pyörityksessä tarvitaan. Ja niiden avulla ratkaistaan se, että mitä tällä 70 vuodella tarkoitetaan. Otetaan ensinnä tämä Jeremian luku 25 ja sen tekstiyhteys, mitä koko luvussa sanotaan. Oliko tämä 70 vuotta, koskiko se Babylonia vai Jerusalemia? Tämä jakees 8 nyt ensinnäkin tulee esiin tämä, että Jehova julistaa tuomion Jerusalemille ja Juudalle, koska he eivät totelleet hänen ääntään, vaikka hän oli jo kauan varoittanut profeetta Jeremian kautta. Niin mitä Jehova tekee, jakees 9, hän lähettää viestin Babylonin kuninkaalle Nebukadnessarille ja tuo heidät tämän maan ja sen asukkaiden ja kaikkien näiden ympärillä olevien kansojen kimppuun. Siis kaikkien myös ympärillä olevien kansojen kimppuun. Se ei pelkästään koskenut Jerusalemia, tämä rangaistus. Jakees 11. Näiden kansojen täytyy myös palvella Babylonin kuningasta 70 vuotta. Jae 12. Kun 70 vuotta tulee täyteen, minä vaadin Babylonin kuninkaan ja tämän kansan tilille. Eli sitten Jehova vaatisi Babylonin kuninkaan tilille siitä. Jae 13. Minä toteutan kaikki sanani, kaiken mitä on kirjoitettu tähän kirjaan ja sen, mitä Jeremia on profetoinut kaikkia kansoja vastaan. Jae 15. Jehova sanoo Jeremialle, että ota tämä vihanviinimalja minun kädestäni ja juota se kaikille kansoille. Jae 17. Ensin Jerusalemi ja Juudan kaupungit saa sen vihanviinimaljan, sen kuninkaat. Sitten tulee farao, Egyptin farao ja sen ruhtinaat ja kaikki muutkin, jotka asuu siellä ulkomaalaisia myöten. Sitten oli jakeis 20-26, niin Gazan, Ekronin, Asdodin, Edomin, Moabin, ammonilaiset, Tyroksen kuninkaat, Sidonin kuninkaat, Dedanin, Teman, Pusin, arabialaisten kuninkaat, ja 25, Simrin kuninkaat, kaikki Elamin kuninkaat, medialaisten kuninkaat, ja 26, kaikki lähellä ja kaukana olevat pohjoisen kuninkaat yhden toisensa jälkeen sekä kaikki muut maan valtakunnat, joita on maan päällä. Eli tässä kerrotaan nyt siitä, että tämä 70 vuotta koski Babylonia, jonka aikana se alistaisi kaikki maan valtakunnat ja siitä tulisi maailmanvalta, supervalta, joka kyykyttäisi kaikki ympärillä olevat kansakunnat. Ja tämä 70 vuotta koski nimenomaan Babylonia. Juuda tuli siinä sivussa, koski niin kuin ensisijaisesti Juudaa, mutta myös kaikkia muita kansoja. Ja se Babylonil, se 70 vuotta annettiin nimenomaan Babylonille. Ja sitten oli vielä tuohon Jeremian 25-29 jakeeseen. Jehova sanoi, että jos aiheutan onnettomuuden ensin kaupungille, johon on liitetty minun nimeni, eli siis puhutaan Jerusalemista, niin pitäisikö teidän jäädä rankaisematta? Siis nämä kaikki, mistä edellä puhuttiin, nämä muut valtakunnat ja niiden kuninkaat. Eli Jehova niin kuin tuo esiin sen, että jos niin kuin Jerusalemikin saa rangaistuksen, niin pitäisikö kaikki muut jäädä rankaisematta. Että kyllä se yhtä lailla koski niitä kaikkia ympäröiviä ja kaikkia maan valtakuntia. Luvussa 29, 10 jakeessa. Siinä puhutaan nyt sitten tästä, että siellä Babylonissa, kun ne oli pakkosiirtolaisuudessa, niin tämä profetia koski sitä, että tuli paljon näitä valheellisia profeettoja, jotka julisti kaikenlaista, mutta tässä Jeremian kautta Jehova sanoi näin, että ei niitä saisi kuunnella, niitä valeprofeettoja. Että Jehova sanoi tässä, että syökää ja istuttakaa ja tehkää lapsia ja kasvattakaa perheitä siellä Babylonissa ja että edistäkää rauhaa ja jakee 7 siinä kaupungissa, johon olet vienyt teidät pakkosiirtolaisuuteen. Ja rukoilkaa sen puolesta, koska kun sillä on rauha, on teilläkin rauha. Ja sitten jakees 10. Näin sanoo Jehova, kun 70 vuotta Babylonissa tulee täyteen, minä käännän huomion teihin. Täytän lupaukseni ja tuon teidät takaisin tähän paikkaan, eli Jerusalemiin ja Juudaan. Nyt tässä on jännä kohta. Babylonissa niin herkästi tämä linkitetään siihen, että ja ajatellaan, että tämä koskisi nyt sitä pakkosiirtolaisuutta siellä Babylonissa. Ja toisaalta sitä aikaa, että Juuda oli autiona sen 70 vuotta. Mutta tässä jakees 10
Jeremian luku 29, niin tässä on käännösvirhe. Babylonissa se pitäisi olla Babylonille, kun 70 vuotta Babylonille tulee täyteen. Niin huomataan, että se merkitys muuttuu ihan radikaalisti. Koska tämä alkuperäinen 70 vuoden ennustus oli nimenomaan Babylonille, kuinka se voidaan päätellä niin, että tässä on käännösvirhe Uuden maailman käännöksessä. Nyt tutkitaan hebrealaista kirjainta tai kirjaimia. Siinä on lamed ja bet taikka vet. Ne on yhden kirjaimen pituisia prepositioita. Bet kirjain muuttuu lausumiselta, jos siellä on sisällä toi piste, se tulee B:llä, mutta sama kirjain, jos ei ole sitä dakes-pistettä, niin se on vet. Mutta se tarkoittaa samaa asiaa, se on yhden kirjaimen pituinen prepositio. Ja englanniksi lamed tarkoittaa for taikka to, ja suomennettuna se on niin kuin LLE, loppupääte. Eli tämä tulee hebreassa sanan eteen, ja koska se on yhden kirjaimen pituinen, niin se ei voi olla tekstissä yksinään. Sen takia hebreassa on semmoinen sääntö, että ne tämmöiset yhden kirjaimen pituiset prepositiot liitetään seuraavaan sanaan, niin kuin tässä tapauksessa. Tämä tulee etuliitteeksi hebreassa sanan eteen. Ja sama tässä. Ja tämä on englanniksi at kautta in, ja se on niin kuin suomeksi sa, niin kuin vaikka Babylonissa tai Jerusalemissa, Babylonille tai Jerusalemille. Nyt kun tutkitaan tätä Jeremian 29.10, missä on Uuden maailman käännöksessä sana Babylonissa, niin kuinka me voidaan nyt sitten, jos oletetaan, että me ei nyt hebreasta tiedetä mitään muuta kuin tämä asia, että siinä on joko tämmöinen kirjain edessä tai tämmöinen kirjain, jos vaihtoehdot on nyt sitten se, että se on Babylonissa tai Babylonille. Prepositiot ilmaisevat niin. Tässä on Jeremian 29 luku ja jae 10. Siinä on tämä sana le va vel, joka tarkoittaa Babylonille, for Babylon. Sitten Jeremian 29.16 on bet-kirjain, eli in Babylon. Ja tämä kirjain, joka tulee sanan eteen, sitä kutsutaan niin sanotuksi erottamattomaksi prepositioksi. Se on joko lamed, eli siis tämä, tai bet kautta vet, tämä kirjain. Seuraavaksi on tämä Jerusalemille, tai Jerusalemissa, löytyy Jeremian 4. luvun jakeesta 3 ja 5. Ja ne on tässä. Siinä on tämä nuoli osoittaa siihen Jeremian 4. luvun jakees 3 on and to Jerusalem. Eli tämä ensimmäinen vav-kirjain tuossa ennen tuota nuolta on and, ja sitten siinä on lamed on to Jerusalem. Sitten tuossa on samanlainen, mutta Jerusalemissa se on taas and, ja sitten on vet Jerusalem, eli in Jerusalem. Jerusalemissa se on toi vet-prepositio. Ja samassa paikassa sitten on näköjään, samassa jakeessa on vielä Juudassa. Eli siinä on kans toi vet-prepositio Juudassa. Ja sitten tämä Jeremian 4.4. on Jehovalle, eli se on sitten taas lamed, la Jehova. Lausutaan toi, se on lamed, se prepositio siinä, Jehovalle. Sitten Jesaja 41 jakeessa 16 on tämä Jehovassa, niin siinä huomataan, että siinä on toi bet Jehovaa. In Jehova, Jehovassa. Siinä oli bet-kirjain. Sitten on tämä toisen kuninkaiden kirjan 14 luku Juudalle, jakees 22. Siinä on lamed Juudalle. Sitten mennään alaspäin, se on 14 luvun jae 28. Siinä on bet, eli tämä pitäisi olla käännetty Israelissa, mutta nyt tässä on kääntäjällä taas tapahtunut lapsus. Kääntäjät on epätäydellisiä. Se pitäisi olla Israelissa, eikä for Israel, eikä Israelille. Niin kuin mä oon tähän laittanut, että pitäisi kääntää prepositioon mukaan, in at Israel. No, tämä meidän uusi raamatun käännös kääntää sen Israelissa. Eli tässä on käännetty nyt se oikein, niin kuin tuo prepositio bet vaatii. Että se on Israelissa, eikä Israelille. Sitten eteenpäin. Täältä löytyy
toisen Samuelin kirjan 7. luvusta for Israel. Nyt tässä on Israelille ja se on toi Lamed jälleen. Eli toisen Samuelin 70. Tällä tavalla päästään perille näistä prepositioista, että kannattaa tutustua näihin prepositioihin. Ja jos nyt vielä palataan tähän Jeremiaan 29.10, mistä lähdettiin, pitikö se olla Babylonissa vai Babylonille, niin huomataan, siinä on Lamed, se pitäisi hebrean mukaan olla Babylonille. Koska Raamatus ei ole mainittu Jerusalemin tuhon vuotta, niin sen takia se joudutaan laskemaan tästä kiintopisteestä. Raamatus on mainittu ainoastaan se, että silloin kun Jerusalem tuhottiin, niin se oli Nebukadnessarin 19. hallitusvuosi. Se mainitaan tuolla ensinnäkin toinen kuninkaiden 25:1-3 mainitsee sen, kun Nebukadnessar hyökkäsi 2 vuotta ennen sinne Jerusalemiin ja rupesi piirittämään sitä 2 vuoden ajan. Ja se tapahtui Sitkian 9. vuonna ja 2 vuotta kesti piiritys ja Jerusalem tuhottiin Sitkian 11. vuonna. Ja se oli samalla Nebukadnessarin 19. vuosi. Tuo vaaleanpunainen on Nebukadnessar. Siitä kerrotaan toisen kuninkaiden 25 luvussa 1:3 ja 8:10. Niin ei ole olemassa mitään raamatullisia vuosilukuja. On vaan mainittu Nebukadnessarin 19. vuosi ja se oli samalla kuningas Sitkian 11. vuosi. Niin että me päästään käsiksi tähän Jerusalemin tuhon vuoteen, niin on pakko käyttää tätä kiintopistettä, koska se on ainoa piste, kun tiedetään raamatun ja historian perusteella, että se pitää kutinsa. Ja jotta me päästään siitä laskemaan, päästäisiin tuohon Jerusalemin tuhovuoteen, niin siinä on käytettävä tätä 70 vuoden profetiaa. Vielä täsmennetään sitä asiaa, että kun puhutaan historiallisesta ajanlaskusta tai historiaan perustuvasta ajanlaskusta ja sitten toisaalta raamatullisesta ajanlaskusta, niin näitä 2 asiaa ei voi erottaa siltä vaan kuin järjestö tekee. Et kun ymmärtämisoppaaskin on mainittu erikseen raamatun ajanlasku, niin joo, se on ihan totta, että raamatus olevat asiat on totta ja ne pitää kaikki kutinsa, mutta me ei päästä niihin käsiksi ilman historiaa. Historiallisia kiinnekohtia. Et ei sinänsä ei ole niin kuin raamatusta ei ole löydettävissä yhtään vuosilukua ilman näitä historiallisia faktoja. Että niin kuin raamatun ymmärtämisen oppaaskin, ensin esitellään kaikkia historiallisia ajanlaskumäärityksiä ja sitten sanotaan se, että niissä on epätarkkuuksia, mutta raamatun ajanlasku, se on luotettava ja siihen niin kuin pitää uskoa, niin tässä ei kuitenkaan tehdä selväksi sitä, että ilman historiaa ei ole mitään mahdollisuuksia päästä kiinni vuosilukuihin ja siihen ajanlaskuun, mikä meillä on nykyään käytössä. Että tavallaan jos ne niin kuin sanoo, että historialliset ajanlaskumääritykset on epäluotettavia, niin silloin ammutaan omaan nilkkaan, koska tämä koko raamatun, NS-raamatun ajanlasku perustuu niin historiallisiin kiinnekohtiin. Ja niin kuin raamatun ymmärtämisen oppaaskin sivulla 90 myönnetään, että jotta voisimme tehdä laskelmia nykyisen kalenterimme mukaan, meidän on lähdettävä liikkeelle jostain kiinteästä ajankohdasta. Toisin sanoen sellaisesta historian ajankohdasta, joka voidaan järkevin perustein hyväksyä. Eli meillä ei ole mitään mahdollisuutta muuten päästä kiinni tähän ajanlaskuun, jota me tarvitaan tässä 7 ajan määrittämisessä. Nyt päästään kiinni näihin 2 muuhun raamatun kohtaan, millä perustellaan tätä 70 vuotta. Sitten Danielin 9:1-2. Darejoksen Ahasveroksen pojan ensimmäisenä vuonna, hänen joka oli medialaisten jälkeläinen, josta oli tehty kaldealaisten valtakunnan kuningas, hänen ensimmäisenä hallitusvuotenaan minä, Daniel, havaitsin kirjoista niiden vuosien määrän, jotka Jerusalem olisi autiona Jehovan profeetta Jeremialle antaman sanoman mukaan, nimittäin 70 vuotta. Nyt tässä on tämä Danielin 9:1-2, josta järjestö tulkitsee, että Jeremian
mukaan Jerusalem olisi ollut autiona 70 vuotta. Okei, mitäs Jeremia puhuu tästä asiasta, kun tutkittiin se? Oliko Jeremian mukaan Jerusalem autiona 70 vuotta? Koskiko se profetia Jerusalemin vai Babylonin 70 vuotta? Sehän koski Babylonia. Ja siinä sivussa tapahtui Jerusalemille ja Juudalle, mitä tapahtui, niin kuin kaikille muillekin ympäröiville kansoille. Ne joutui pakkosiirtolaisuuteen, kyllä. Ja Jerusalem ja Juuda autioitu, kyllä. Mutta tämä 70 vuotta, se ei koskenut sitä, että Juuda, tai tarkoittanut sitä, että Juuda ja Jerusalem olisi ollut autiona 70 vuotta, vaan tämän profeetta Jeremialle antama sanoma koski Babylonia. Babylonille Jehova oli antanut 70 vuotta hallita maailmaa. Ja siinä sivussa Juuda ja Jerusalem ja kaikki muut kansakunnat sai sen rangaistuksen, joutui pakkosiirtolaisuuteen ja Juuda ja Jerusalem autioitu. Mutta ne ei ollut autiona 70 vuotta, koska tämä koko profetia, se oli annettu Babylonille. Ja tämän Daniel sai silloin, kun Babylon kukistui, oli Dareios kautta Kyros hallitsijana, niin Daniel havaitsi tämän nimenomaan Jeremian profetiasta, sen vuosiluvun. Joten tämän voi ymmärtää myös niin, ja mikä mun mielestä on oikein ymmärrettävä, että tämä 70 vuotta, mikä Daniel laski, hän laski sen Jeremian profetiasta, joka koski Babylonia, mutta hän myös ymmärsi sen, että kun se tuli täyteen Babylonille se 70 vuotta, niin Juudan ja Jerusalemin autioitus loppuisi silloin, niin kuin loppukin, mutta se ei kestänyt se autioitus, Juudan ja Jerusalemin autioitus tätä 70 vuotta, vaan vähemmän. Tämä 70 vuotta oli Babylonille. Mutta sitten joku voi niinku inttää, että ei, kun se Danielin 9.1 ja 2, siinä nimenomaan sanotaan, että minä Daniel havaitsin kirjoista niiden vuosien määrän, jotka Jerusalem olisi autiona Jehovan profeetta Jeremialle antaman sanoman mukaan. Nimittäin 70 vuotta. Tässä selvästi sanotaan, että Jerusalem olisi autiona 70 vuotta. Okei, näin siitä helposti saa sen käsityksen. Mutta niin kuin ollaan katsottu, että no mennäs katsoa sinne Jeremia. Jos Daniel kerran myöhemmin sai selville, mitä Jeremia oli sanonut, niin mitä Jeremia sitten oli sanonut? No Jeremia sanoi luvussa 25, että koska ette totelleet minun sanojani, siis Jehova sanoi Jeremian kautta. Hän lähettää viestin Babylonin kuninkaalle ja tuo Nebukadnessarin kaikkien ympäröivien kansojen kimppuun. Ja koko maa raunioituu ja siitä tulee kauhistuttava näky. Ja näiden kansojen, kaikkien kansojen, ei pelkästään Juudan ja Jerusalemin, täytyy palvella Babylonin kuningasta 70 vuotta. Tämä oli Babylonille annettu 70 vuotta. Mutta kun 70 vuotta tulee täyteen Babylonille, minä vaadin Babylonin kuninkaan ja tämän kansan, siis Babylonian kansan tilille. Siinä se sanotaan, samoin kuin tässä 29 ja 10, näin sanoi Jehova, kun 70 vuotta Babylonille, nyt käännetään siis oikein tämä jae, se on Babylonille, ei Babylonissa. Kun 70 vuotta tulee täyteen Babylonille, minä käännän huomioni teihin, eli siis Juuda ja Jerusalemi ja juutalaisiin, ja täytän lupaukseni ja tuon teidät takaisin tähän paikkaan, eli Jerusalemi. Tämä 70 vuotta koski Babylonia, ja se tuli täyteen vuonna 539 ennen ajanlaskun alkua. Tämä on niin kuin tärkeä nähdä kokonaisuus, kun lukee tämän tekstiyhteyden sekä 25 että 29 luvuista Jeremia. Tämä koski kaikkia ympäröiviä kansoja. Babylon kyykytti niitä 70 vuotta. Sitten Danielhan sanoi tässä 9 luvussa, että hän havaitsi, että Jerusalem olisi autiona niiden vuosien määrän. Mikä oli niiden vuosien määrä, jos Jerusalem tuhottiin tossa? Ja siitä lasketaan Babylonin tuhoon asti. Niin Jerusalem oli autiona silloin 48 vuotta, ei 70 vuotta, joka oli Babylonille annettu ja joka alkoi jo Nebukadnessarin isän aikana.
Eli tässä olisi niin kuin tämä todellinen Babylonin 70 vuotta ja Jerusalemin autioitus kesti vain 48 vuotta. Eli se ei siinäkään mielessä Danielin 9.1 ja 2 voi pitää paikkansa, että se olisi 70 vuotta, koska Juuda ja Jerusalem ei ehtinyt olemaan 70 vuotta autiona. Eli marssijärjestys on nyt tämä. Ensin kirjoitti Jeremia, noin 580 ennen ajalasku alkua. Sitten kirjoitti Daniel, joka tutki ja havaitsi Jeremia profetiasta. Ja hän oli huolestunut siitä, että Jerusalem ja Juuda oli autiona ja odotti, että kansa pääsisi sinne palaamaan. Ja sitten kolmantena kirjoitti Esra noin 120 vuotta Jeremian jälkeen. Ja hän myös mainitsi tästä Jeremian ennustuksesta 70 vuodesta, mutta lisäksi vielä mainitsi tästä, että Mooseksen lakiin kirjoitettu kirous täyttyy. Samaan muuten mainitsi ton Danielin 9. luvus jakees 13 myös Daniel, niin kuin Mooseksen lakiin on kirjoitettu, koko tämä onnettomuus on kohdannut meitä. Se oli tuo kolmannen Mooseksen kirjan luvus 26, eli ihan sama, mihin Esrakin viittasi. Nyt siis on huomattu se, että tässä kyseessä oli 70 vuotta Babylonille. Eli meidän on valittava nyt sitten, että mihin me uskotaan. Me luetaan kaikki nämä asiat ja kohdat, missä puhutaan tästä 70 vuodesta, niin itse asiassa Raamattu pakottaa meidät oikeaan tulkintaan. Koska tekstiyhteys pakottaa meidät näkemään sen, että kyse on Babylonille annetusta 70 vuodesta, jonka aikana tapahtui Juudalle ja Jerusalemille jotain. Ja nämä kaksi kirjoittajaa mainitsi jälkeenpäin, viittasi siihen 70 vuoteen ja toi myös esiin omia näkökulmia, mitä he yhdisteli siihen asiaan, että niin muuten tapahtui myös sitä ja tätä. Et nyt kun me tajutaan se, että tämä koko 70 vuotta koski Babylonia, niin ymmärretään nyt myöskin se, että Russell oli enemmän jäljillä kuin nykyään, koska nykyajan tulkinta muuttaa tätä 70 vuoden tulkintaa niin, että se ei päättynyt siihen Babylonin autioitukseen vuonna 539, vaan se pistettiinkin koskemaan sitä Juudan ja Jerusalemin autioituksen loppumista ja pakkosiirtolaisuuden päättymistä. Niin yhtäkkiä ruvetaankin tulkittamaan, että se 70 vuotta koski sitä pakkosiirtolaisuutta kautta autioitusta, Jerusalemin autioitusta, ja lasketaan sitä 537 taaksepäin. Näin sitä ei voi tehdä, koska tämä ei ole Raamatun mukainen tulkinta. Tämä on Raamatun mukainen tulkinta siinä nähden, että vaikka Russellilla oli pielessä nämä vuosiluvut aivan totaalisesti, niin se kuitenkin tulkitsi sen oikein, että se 70 vuotta koski Babylonia. Ja nyt kun ollaan saatu raamatulliset perusteet tälle 70 vuodelle, ja kiintopiste on edelleen se 539, jolloin Babylon kukistui, niin tästä kiintopistevuodesta, kun lähdetään laskeen taaksepäin. Ensinnäkin oli Napunaidin hallinto, 17 vuotta. Napunaidin jälkeen oli Lapashimarduk, 9 kuukautta. Sitten oli Neriklissar, 4 vuotta. Sitten oli 2 vuotta Evilmerodak. Ja sitä ennen oli Nebukadnessar, hallitsi 43 vuotta tonne asti. Ja tossa oli 19 vuosi, jolloin Jerusalem tuhottiin. Ja nyt sitten tämä on se mielenkiintoinen piirre, että oliko se 607 vai 587. Mutta jos nyt lähdetään täältä kiintopisteestä edelleen, lähdetään laskemaan nyt taaksepäin. Tässä on babylonialaiset hallitsijat, jotka tiedetään kirjallisuuden perusteella ja myöskin historian perusteella. Tämä on se, miksi maallinen historia ajoittaa Jerusalemin tuhon vuoteen 587. tai 586, mutta ei missään tapauksessa 607. Lähdetään laskemaan taaksepäin näiden kuninkaiden hallitusaikoja, niin ensin on Napunaidin 17 vuotta, sitten välissä on se Lapashimarduk, sitten on Neriklissar 4 vuotta, Evilmerodak 2 vuotta, ja sitten on Nebukadnessar 43 vuotta. Ja tullaan sitten Nebukadnessarin 19 vuoteen, jolloin Jerusalem tuhottiin. Siihen väliin ei jää mitään aukkoja. Se on täysin yhtenäinen historia, aina Jerusalemin tuhoon saakka.
Ja kun nämä vuodet laskee yhteen 17 plus 9 kuukautta plus 4 vuotta plus 2 vuotta plus sitten tämä Nebukadnessarin 25 vuotta taaksepäin tullaan vuoteen 19 noin. Kun ne lasketaan yhteen, niin siitä saadaan yhtäläinen ajanlasku ja tullaan vuoteen 587. Vuodesta 539, 587, eikä 607, tuossa vieressä on järjestön ajanlasku, koska järjestön ajanlasku alkaa myös tästä kiinnekohdasta 539, mutta tässä on 19-20 vuoden välinen ero verrattuna tähän maalliseen ajanlaskuun, ja tätä eroa ei ole millään tavalla selitettävissä. Se on täysin niin kuin selittämätön tämä ero. Sitä ei pysty millään selittämään, kun asiat pistetään numerojärjestykseen. Vartiotorni ja seura ei ikinä esitä tätä laskutapaa tällä tavalla, että Babylonin tuhovuodesta tai kukistumisesta, eli kiintopisteestä 539 taaksepäin laskettuna Jerusalemin tuhoon asti Babylonian kuninkaiden kautta, koska silloinhan ne päätyisi juuri tähän vuoteen 587, joka on heidän mielestään väärin, vaikka kaikki maailman historioitsijat on sitä mieltä, että se on oikea vuosi. Miksi he pitää kiinni tästä vuodesta 607? Se on hyvä kysymys, koska mikään kronologinen järjestys ei viittaa siihen, että se olisi näin, että se Jerusalemin tuho olisi tapahtunut vuonna 607. Sekä myös ottaen huomioon sen, että tämä Babylonin 70 vuotta on väärin tulkittu. Eli sillä ei ole historiallista perustetta tällä vuodella 607, eikä sillä ole myöskään raamatullista perustetta, niin kuin mä oon osoittanut tässä raamatun avulla, että me ei päästä vuoteen 607 tuosta vuodesta 539, vaan jos me lasketaan siitä 70 vuotta taaksepäin, niin silloin ollaan vuodessa 609. Siinä on edelleen se kahden vuoden heitto. Mutta nyt kun lasketaan oikeasti näitä oikeita historiallisia vuosilukuja, niin siinä on todellisuudessa vielä suurempi heitto kuin se 2 vuotta, vaan siinä on melkein 20 vuotta heittoa maalliseen historiaan nähden. Vaikka järjestö käyttää tätä 539 kiintopisteenä. Ja nyt kun laitetaan nämä asiat aivan numerojärjestykseen, niin huomataan, tämä epäjohdonmukaisuus, mitä tulee siitä, kun lasketaan ihan vuosi vuodelta, muodostetaan tämä ajanlasku, niin ei todellakaan päästä tänne vuoteen 607, koska siinä on tämä selittämätön 20 vuoden heitto. Joten, mitä meille jää tästä ennustuksesta? Me todettiin, että tämä 7 aikaa, sillä ei ollut suurempaa täyttymystä. Eli me voidaan vetää siihen ruksi päälle. Ja ei liioin ollut tällä Luukkaan 21-24 mitään yhteyttä tuohon Jerusalemin tuhoon. Sekin on väärin. Eikä ole liioin tällä Hesekielin kohdalla, joka viittasi Jeesuksen ensimmäiseen tulemukseen. Ei ole mitään yhteyttä vuoteen 1914. Kaikki yritykset selittää raamatullisesti 70 vuoden kautta ja ajanlaskullisesti. Kaikki viittaa siihen, että 607 ei pidä paikkaansa, sitäkään ei ole. Ja näin ollen myöskään 1914 ei ole. Mitä meille jää oikeastaan tästä ennustuksesta käteen? 7 aikaa ei ole olemassakaan niin kuin suurempaa täyttymystä, joten Jerusalem tuhottiin 587, niin kuin maallinen historia todellakin sanoo. Ja vuonna 1914 Jeesusta ei asetettu kuninkaaksi. Joten kun tämä on nyt näin monelta kantilta ammuttu alas, tämä opetus, niin onko tähän enää niin kuin paljon perusteita uskoa? Ja onko paljon perusteita uskoa nyt siihenkään sitten, kun järjestö tämän ennustuksen varaan laskee sen, että tämä sukupolvi ei tule missään tapauksessa katoamaan, Matteus 24. Että se olisi alkanut vuodesta 1914. Että se sukupolvi ja nyt päällekkäin toinen sukupolvi ei. Se ei alkanut 1914. Sitten Jeesuksen kuninkuus ei alkanut silloin, vaan Matteus 28.18, kun hän tuon lähetyskäskyn, hän sanoi silloin, että hänelle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä jo silloin ensimmäisellä vuosisadalla. Niin eihän hän sitten enää voinut jälkeenpäin enempää saada valtaa, koska hän oli saanut jo kaikkien vallan silloin.
Niin nyt tämä olisi linjassa sen kanssa, että Jeesus sai kuninkuuden ja kuninkaan vallan jo silloin ensimmäisellä vuosisadalla, eikä 1914. Tämä olisi linjassa sen Danielin 9. luvun kanssa, missä oli ennustus siitä, että Jeesus ilmaantui silloin Rooman vallan aikana vuonna 1929. Danielin kirjas ei ole minkäänlaisia viitteitä tänne 1900-luvulle. Ne ennustukset ei yllä tänne asti, vaan ne loppuu Rooman vallan aikaan. Kaikki Danielin kirjan ennustukset. Mutta sitten joku saattaa olla, että hetkinen, eikö Daniel 2.44 sano nimenomaan, että noiden kuninkaiden päivinä taivaan kuningas pystyttää valtakunnan, joka ei ikinä tuhoudu. Eikö se tapahtunut sitten 1914? Ja eikö ensimmäinen maailmansotakin syttynyt 1914? Eikö se ole kuitenkin oikein se vuosi 1914? No siinä on ensinnäkin huomattava se, että kun järjestö tulkitsee sen niin, että kun Jeesus sai kuninkuuden 1914, niin hän heitti saatanan alas taivaasta ensitöikseen. Eli hän olisi heittänyt sen vuoden 1914 sen jälkeen, kun hän sai vallan lokakuussa 1914. Mutta nyt on ongelma siinä, että ensimmäinen maailmansota syttyi jo heinäkuussa 1914. Tässä on ristiriita, että ei hän voinut heittää saatanaa sen jälkeen, kun hän on saanut kuninkuuden, kun se syttyi jo aikaisemmin se sota. Sitten toinen on se Danielin 2.44, jossa sanotaan, että noiden kuninkaiden päivinä taivaan Jumala pystyttää valtakunnan. Mistä kuninkaista tässä edes puhuttiin? Kun tämä toisen luvun kuvapatsas esittää maailmanvaltoja 4 kappaletta. Kultainen pää oli Babylon, toinen Medo-Persia, kolmas oli Kreikka ja neljäs oli Rautanen eli Rooma. Ja nyt kun luetaan tästä, niin ei tuu 5. valtakuntaa, vaan puhutaan koko ajan tästä 4. valtakunnasta. Kun tämän oikein lukee ajatuksella, niin ei missään kohti se ei vaihdu 5. että sanottaisiin vaikka 5. valtakunta. Ei. Siinä ne jalan varpaat ja jalkaterät kuuluu edelleen niihin jalkoihin. Ja siitä se sanotaan, että se valtakunta on sitten jakaantunut. Ja näiden kuninkaiden päivinä, jotka tulee tästä 4. valtakunnasta, eli Roomasta, niin niiden kuninkaiden päivinä Jumalan valtakunta perustetaan. Eli juuri silloin, kun Jeesus tuli Rooman vallan aikana. Danielin 7. luvussa on rinnakkainen selitys tälle, kun Daniel näki ne 4 petoa, jotka nousi merestä. Kannattaa lukea tämäkin ihan ajatuksella. 4. peto vertauskuvasi sitä Rooman valtakuntaa, samalla kuin ne patsaan metallitkin. Ja edelleen sanotaan, että ne 10 sarvea, eli kuningasta, nousee siitä valtakunnasta, tuosta valtakunnasta, 4. Rooman valtakunnasta. Nämä on aivan linjassa nämä 2 lukua, Daniel, luku 7 ja luku 2, kun ne tulkitaan oikealla tavalla. Järjestö saa aikaan tässä väärän tulkinnan myös Danielin 2. lukuun ja 7. lukuun, kun se selittää, että sieltä tulisi 5. maailmanvalta, angloamerikkalainen maailmanvalta, joka ulottuisi 1900-luvulle, mutta kun tämä ongelma on siinä, että Danielin profeetia ei yllä 1900-luvulle, se päättyy Rooman maailmanvaltaan.